Takkuaakko kasvu? Pinnan alla voi olla piilosyy. Johto ymmärtää yrityksen haasteen, koska näkee oireen. Esimerkiksi, että myynti ei vedä. Siihen on tietenkin syy. Yleensä johdolla on käsitys, mitä pitää tehdä. Esimerkiksi pitää aktivoida myyntiä, luoda enemmän asiakastapaamisia. Mutta jostain syystä oire ei aina poistu, jäädään luuppiin. Pinnan alla voi olla nimittäin piilosyy, jota ei nähdä. Kyse voi olla tarjoamaan kilpailuedusta tai ettei kumminkaan ymmärretä asiakkaan tarvetta, vaan myydään tuotteen ominaisuuksia. Kun piilosyy selviää, voidaan tehdä täsmätoimenpide, vähän niin kuin lääkärikäynnillä. Potilaalla on oire ja hänellä voi olla käsitys, mitä hän tarvitsee, mutta kokenut lääkäri kuuntelee ja tutkii ja antaa oikean lääkkeen. Jos haluat, voidaan sitoumuksetta keskustella teidän haasteen piilosyystä kokouksessa.